täällä Juhisen kanakella mua odottaa ihan valtava määrä tämmösiä pikkupaketteja. Tänään pitäisi vähän unboxailla näitä ja katsella, että mitä nämä pitää sisällään. Eli mulla on vähän semmoinen paha tapa, että mä tykkään tuolta Kiinanmaalta tilata vähän kaiken näköistä johtuen siitä, että sieltä saa aika hyvää hintaan tavaraa. No, mä ajattelin, että täällä olisi ollut KTM-osia, mutta itse asiassa tulikin mulle uusia mikrofoneja noihin GoPro-hommiin. Eli nämä on tämmösiä nappimikkejä. Mä itse asiassa mietinkin näitä tossa yksi päivä, että missähän ne menee. Eli näitä tarvitsee aina, nämä tuppaa menemään aina noin puolen vuoden välein rikki noissa niinku kuvaushommissa. Eli mulla on tämmönen pieni nappimikki tuolla kypärän sisällä, niin saa GoProlle sitten ääntä siitä. No se olikin ensimmäinen paketti. Mä luulen, että se olisi ollut jotain kivempaa, mutta eipä ollut. Avataan täältä vielä toinen tämmönen samanlainen pikkupaketti. Katsotaas mitä täältä löytyy. No niin. Katsotaas mitä täältä tulee. No täällä on vissiin KTM:n tuunin palikkaa. Eli tällainen tulee KTM:n uusi öljynsuodattimen kansi. Näissä on aina välillä vähän pieniä maalivirheitä, mutta on nää niin halpoja. Nää ei maksa kuin muutaman euron Kiinasta ja Suomesta ne voi olla monta kymppiä kappaleelta. Sitten aukastaan tää paketti. Katsotaan mitä täältä löytyy. Täälläkin on sitten nämä lisää bling blingiä. Samalta valmistajalta itse asiassa. Eli tässä on tämmönen niinku tohon kotariin ton takajarrusäiliön tämmönen niinku laajennussarja. Eli käytännössä kun tää ruuvataan tohon niinku takajarru siihen niinku sylinteriin, niin sinne saa vähän lisää jäähytinnestettä ja sitten tää korkki tulee tähän päälle. Niin käytännössä se jarru ei sitten keitä niin helposti kesäkelillä, jos vähän kikkailee. Mä luulen, että tolle tulee varmasti kyllä käyttöä. Sitten siirrytään vielä eteenpäin, katsotaan mitä täällä on. Onko täälläkin jotain KTM-palikkaa vai? Mitähän täällä on? Mitä ihmettä? Eiku, jaha, tällaisen mä menin tilaamaan. En tiedä yhtään, että kuka feikki tää on, mutta tää oli siis tavallaan tämmönen, että tilasin niinku tosi halvalla tämmösen niinku tallikellon. Eli tää väittää olevansa Citizen automaattinen kello, mutta vähän epäilen, että onko edes aito. Mulla on tämmönen Intti Rolexi aina ranteessa, niin mä ajattelin, että tallille olisi ihan hauska tilata vähän niinku vitsillä tämmönen niinku kultakello. Ja katoin, että tää olisi niinku tavallaan kunnostettu niinku kello ainakin sen ilmoituksen mukaan, mutta en tiedä. Tää tuntuu ihan ainolta tää, mutta tää ranneke on ainakin tosi halpa ja huonon tuntune. Ainakin se pyörii ja jos se ajan näyttää, niin hallikello olisi varmaan ihan toimiva. Olisiko täälläkin vähän jotain KTM bling blingiä? Oho, täältä löytyy tämmöset kahvat. Katsotaan sopiiko nää tohon ees ollenkaan. Eli nää on siis tavallaan niinku, en mä tiedä onko nää nyt katkeamattomat kahvat, mutta vähän tämmöset joustavat. Ja lähinnä se, että nää on siniset, niin vähän paremman näköiset kuin nuo alkuperäiset. Nää alkaa vähän jännittää nää isommat paketit, että mitähän nää pitää sisällään. Oho, kattokaas. Täältä tuli jalkatapit. Ja tääkin on samalta valmistajalta. Nää kaikki olikin nämä saman valmistajan tuotteita. Ja tää on hyvä, että nää jalkatapit nyt tuli täältä meinaan kun kaveri tilasi vähän samanlaista, niin niissä olikin ongelma, että ne ei sopinutkaan tuohon pyörään. Nää toivottavasti sopii. Ja hetkone, täällä oli paketissa muutakin bling-blingiä, kattokaa. Toinen tulee siis etujarrukahva siihen niin kuin nestesäiliön päälle ja toinen tulee sitten kytkimen päälle. Kaiken näköistä tuolta Kiinasta saa aika varsin edullisesti ja sillä lailla, että nämä on kuitenkin aika hyvillä ehdoilla aina, että jos esimerkiksi tässä jossakin näytti olevan vähän jotain pientä maalivirhettä, niin todennäköisesti sen saa kyllä palautettua tai siis rahat siitä saa ainakin takaisin ilman, että palauttaa tuotetta välttämättä. Ja sitten vielä viimeisen paketin kimppuun, eikö se ole, että isoin paketti täytyy aina jättää viimeiseksi. Se on lähtökohtaisesti kaikkein mielenkiintoisin. Täältä löytyy kauhea kasan kanssa. Tääkin on samalta lähettäjältä. Mä ostin vissiin sen varaston tyhjäksi. Eli täällä on sininen tää vaihepolkimen nuppi. Sitten on jarrupolkimeen tää sininen palikka. Sen lisäksi on sininen ketjusuoja. Ja sitten on vielä sininen seisontajalka. Tää on aika upea. Tää joutuu vaan vähän lyhentämään, mutta tää on kyllä aika frees. Tän verran sieltä löytyy siis palikkaa. Eli mistä me aloitellaan? No, jalkatapit on selkeät. Sitten on nää tottakai uudet kahvat, kytki ja jarrukahva. Sitten tulee jarrupolkimeen tää uusi kärki. Tässä on sitten etujarruun ja sitten olisiko tää sitten tohon kytkimeen nämä uudet kannet. Öljynsuodattimen uusi kansi. Sitten tulee tonne takajarruun tää laajennussarja, eli saa kasvatettua sen takajarrun niin kuin nestetilavuutta, eli se ei keitä niin helposti. Sitten on vaihepolkimeen kanssa samanlainen uusi toi kärki. Tässä on seisontajalkaa ja tää oli nyt aivan turha siis suoraan sanoen, mutta siis tämmönen niin kuin, ketjun suoja tai rattaan suoja tai mikähän tää on, vai onko tää jarrun suoja? Mä en edes ole ihan varma. Mutta vähän kaikennäköistä bling-blingiä tuli tilattua ja tosiaan siis kun Kiinasta nää tilaa, niin tää koko setti, niin mitähän tää olisi maksanut? Alle 100 euroa kuitenkin reilusti ja sit Suomessa kun tietää sen, että voi jalkatapeista joku velottaa 50 ja noin, niin eBaystä noin 25 euroa, niin ei oo kalliit. Ja sit nää muutenkin nämä samat pikkuhimmelit, niin nää oli jotain 5-10 euroa kappale ja näin. Että jalka oli sitten parikymppiä, mutta tääkin huomaa, että se ei ole ihan täydellinen, niin noista kun laittaa kuvan sinne, niin sit saa todennäköisesti refundin ja yleensä saa pitää vielä tuotteenkin. Eli se
täytyy muistaa, että nämä on siis niinku hintasekseen tosi hyviä tuotteita, mutta eihän nämä niinku parhaita ole, mitä markkinoilta saa. Varmasti ne kestää, mutta näissä on aika usein vähän pieniä semmosia jotain valuvirheitä ja sit muutenkin voi värissä olla vähän jotain sanomista. Mutta toisaalta sitten tullaan taas siihen, että nämä on kuitenkin niin edullisia, että näitähän voi vaikka joka talvi tilata uudet osat ja ei korkeata tipu. Että sitten jos suhteessa vertaa siihen, että ostaisi Suomesta näitä samoja todella kovalla rahalla. Totta kai kannattaa suosia suomalaista ja näin, mutta sitten jos on tämä ihan täysin sama tuote, niin ostaako sen 25 eurolla verojen kanssa Kiinasta vai ostaako se 50 Suomesta, niin sitä voi jokainen omalla kohdallaan miettiä. Voi sanoa, että nyt on kyllä kotariin aika paljon uutta siistiä bling blingiä. En tiedä vaan kehtaako vielä alkaa asentelemaan, että todennäköisesti mä odottelen, että siihen saa se smotosarjan ja sitten uuden teippisarjan ja katesarjan paikalle ja sitten aletaan tuunaaleen. Sitä kannattaa odottaa.